nukan ikenken sängyssä. Kukapa muu kuin Dolly Vidur muuri. Luuri ja juuri ja juuri ja jälleen nastasta mastatasi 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 mastatasi. Lapulta sanotaan, että Dolly haluaa tunnustaa. Nikke tietää jo tunnustaa. Nimittäin, ettei hänen nuotejaan olekaan varastettu. Nikke saa äkkiä älyn. Hän näkee itsensä polttelevassa piipua kurvikkaan, mutta kaljun naisen seurassa. Tottahan Nikke sen ymmärtää.